Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa tätä videota ja laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä kannattaa käydä tsekkaamassa verkko-osoite testoriginal.com. Sieltä löytyy muita meikäläisiä videoita, podcasteja sekä treeniohjelmia, valmennuksia, kehorakennuskouluja, kaikkeen treenaamiseen liittyvää, joten description boxissa on linkki testoriginal.comiin. Nähdään podcastin parissa. Nyt lähtee. Original Cast 31. Tänään meillä on erittäin hyvä porukka kasassa. Meillä on Kotipohja, Tuomo ja kaikkien rakastama Toni Kohonen. Ketkä kaikki on kipeänä? Nostaa käden ylös. Mäkin olen flunssasta just palautumassa. Mä vähän räinässä. Yskästä jonnekin muualle kuin tuohon mikkiin. Sä voit laittaa muuten, jos Toni, jos sulla tulee hirveä yskä kohta, jos joku puhuu, niin sä voit laittaa sen mikin mutelle tuolta. Siinä on päällä se mutanappu. Se jossain, missä se on. Niin, se on mikissä ja sitten tuosta ohjelmassa. Se on siellä, sulla siellä niin, pohjassa. Tossa. Siellä. Joo, tossa. Kyllä. Löytyy. No niin, lenssunappi. No, mitäs kaikille kuuluu? Mitäs viikonloppu meni? No itsellä ei ainakaan sen kummempaa, että tässä on lensussa ollut, niin on ihan päivistäkin sekaisin, että niin, en tiedä, onko viikonloppu vai arki, mutta sama kuin tuo. Mitäs Pekalla? Siinähän se ihan normaalia. Koirien kanssa touhumista ja reennailuja. Mäkin olen touhullut koirien kanssa. Mä vittu peukalla lähtee. Vittu. En edes tappanut sitä koiraa. Mulla teki niin vittu, mä olin vuorokauden mietin, vaan vittu mä otan tuon kirveen ja leikkaan sen päin irti. Pystyin pidättämään raivoni, ihan testoin se saatana. Kerroks mä tämän koiratarinan tähän alkuun? Aloitetaan sitten tuolla testoilla. Niin, okay. Kerro semmoinen alkukevennys. Okei, okay. Eli meillä asuu toi pikkutyttö, tai pikkutyttö on aikuinen nainen, mutta siis semmoinen nuori tyttö asuu täällä. Vähän pelastin se tuolta getosta, on jossain aikaisemminkin kertunut asiasta. Ja hänellä on sitten kaksi koiraa, mutta täällä Brasiliassa nuo koirat ei vaan, niitä ei vaan kohdella, niille ei ole mitään arvoa, koiralle ei ole mitään arvoa täällä. Ne on ihan niin kuin, niitä ei lenkitetä, ei kukaan lenkitä koiria täällä, ei niitä kouluteta. Ne on niin kuin käytännössä vaan niin kuin villejä katukoiria, mitä meillä on tuolla alakerrassa. Ja sitten lauantaina oli tilanne, mä olin hiton väsynyt, kiukkunen, ärtynyt muutenkin. Ja Mellu oli poissa, se oli se shoppailemassa ja sitten tyttö oli kanssa poissa. Ja talon omistaja soitti, että hei, voisiko toi kundi tulla hakea sieltä alakerrasta. Ja käypä alakerrasta tuommoisen sängyn ja ne koirat on aina siellä alakerrassa, ne asuu siellä. Niin kuin. Mä sanoin, okei. Mä menen sinne ja ne koirat luonnollisesti yrittää heti lähteä karkuun. Ja mä yritän, niin kuin, älkää nyt lähtekö karkuun ja yritän pitää niitä siinä. Ja sitten mä oon niin ärtynyt ja mennyt vittuun siitä, tiedätkö. Niin nappas vaan peukalosta ja alkoi vetää siitä. Ja
tosi syvälle puri, ihan siis niin kuin luuhun asti. Mulla on hermovaurio tuossa oikein. Mä sain itse asiassa, mä tunsin, oli mielenkiintoista, mä tunsin hermokipua mun sormesta selkärankaan asti sinä yönä. Että se niin kuin säteili. Että tota, jotkut erittäin vahvat antibiootit, jotkut antibioottien äidit, saatana, sain sitten. Yksi antibiootti painaa enemmän kuin mun testoruisku, saatana, on semmoisia niin kuin sormen kokoisia tyyliä. Ja tota, onko sulla jäykkä rokotteet? On. Että tota, kyllä tämä nyt tosi tulehtunut ja haavat on tosi auki. Et koko ajan pitää puhistaa ja pitää siteissä, mutta kyllä mä varmaan peukalla ne saan pitää vielä. Mutta tätä tämä on, ihmiset, jos te ette vittu kouluta koiria, ne ei ole siis mun koiria. Mä oon sanonut sille monta kertaa, että sun pitää vittu lenkittää, että sun pitää kouluttaa, niiden pitää oppia, että tolleen ei vittu pidetä koira. Koira on kuitenkin niin kuin petoeläin. Se ei ole mikään, niin kuin, mikä on petoeläimen vastakohta suomen kielellä. Niin kuin, mitä ja mä tiedän, että se oli ainakin saaliseläin nyt. Niin, mutta siis saaliseläin. Eli käytännössä, niin kuin, että petoeläimillä on aina AC, koirilla on torahampaat. Ne on tappajia kuitenkin. Niin sun, jos sulla on petoeläin sun himassa, niin sun täytyy pitää se kontrollissa. Se on sama asia, jos sulla ei ole. Sama asia, kun sä antaisit joku ladatun ase jollekin lapselle ja sanoit, älä nyt ammu ketään, tiedätkö? Ei, kun sun pitää kontrolloida, sulla on ase siellä, niin sun täytyy kontrolloida sitä, vaikka toi nyt on joku tommonen hernepyssyn kokoinen koira, mutta silti, että olisi purassu vaikka ranteesta jotain paskaksi, niin mä olisi mennyt uraa siinä, tiedätkö? Niin, että on toi sillä perseestä. Se pitää muistaa, jokainen koira on kuitenkin sudesta lähtösi. Kyllä, ja niitä elämä on hyvin mustaa ja valakkeita. Ja ne arvostaa, koira rakastaa kuitenkin hierarkiaa, niin kuin, että vaikkei se ole hierarkian johdossa, mutta ne niin kuin ymmärtää sitä, ne on aina ollut, ne on lauma-eläimiä. Niin onnellinen on silloin, kun he tietää paikkansa. Nimenomaan, ne ei tiedä yhtään kuka on ok, kuka ei, ne pelkää kaikkia, ja jokainen, joka tulee, niin ne juoksee karkuun tai hyökkää, ne on ihan niin paniikissa, mitä vittu täällä maailmassa tapahtuu, ja niin toi on, tämä voi olla se lopputulos, jos ei koiraa niin kuin kohdella oikein, että toi on vähän niin kuin eläinrääkkäystä, ja eilen jouduttiin sitten pitää aika paha palopuhe siitä, että nyt sanon, että saat asua täällä, mutta nuo koirat ei. Mä oon sanonut 3 kertaa noista, että viimeksi mä sanoin silleen, että tämä on viimeinen kerta, kun mä sanon sun, että sun täytyy kouluttaa nuo koiran lenkittämään. Ei tapahtunut mitään ja sitten tuli tähän, niin sitten se oli vähän silleen, että ei mä sanoin, että tämä on vika kerta ainoa, että tota, lopputulos on nyt tämä, niin paska keissi, ikävä juttu. Jees, ruvetaanko pelaa? Okei, nyt meillä on tänään vuorossa tietovisapeli, ihmiset. Tietovisapelin nimi on sellainen kuin Testotonni. All right, ja sitten lähtee Testotonni. Meillä on siis 10 kysymystä, ja kaikki kaikkiaan meillä on aina 4 minuuttia aikaa vastata kysymyksiin. Eli ei ole kiirettä, saatte hetken aikaa miettiä. Ja käydään sitten kysymyksiä läpi vähän sillä, että yksitellen jokainen voi vähän kommentoida sitten. Let's play the game. Seuraavaksi on terveyteen liittyviä kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys. Mikä on terveyslääke parabolanin vaikuttava ainesosa? A. Heksabenzylkarbonaatti. B. Heksahydrobenzylenantaatti. C. Heksahydrobenzylkarbonaatti. Vai D. Heksaundekobenzylkarbonaatti. Mitä Pekka veikkaa? Mitä luulet? Mä painoin jo siitä. Miekin painoin. Valitettavasti kukaan ei vastannut oikein. Oikea vastaus on heksahydrobenzylkarbonaatti. Jokaisella oli väärä vastaus. Ootte kyllä surkeita kehonrakentajia. Ette tiedä terveydestä yhtään mitään, ihmiset. No, nää on jotakin herran ihan ihmejuttuja. Ei tämmöisestä ole koskaan kuullutkaan. No, joo, ei toi ole kuin ikinä näistä, nämä on tämmöisiä, joo. Seuraava kysymys.
Mikä seuraavista sisältää eniten kaloreita? 7 kiloa kesäkuurpizzaa, 205 grammaa maitosuklaan Fazerin sinistä, 1 kilo kanan rintaa vai 150 grammaa maapähkinävoita? Pekka, mitäpä luulet? Tämä on oltava joku kompa. Ei ole kompa, kun se on ihan fakta tiedettä. Tämä on terveystiedo. Kyllä mä sanon, että se on toi maapähkinävoi. Pekka sanoo maapähkinävoi. Mitäs meidän ammattilaiskehorakentaja Toni Kohonen sanoo? Joo. Tässähän pitäisi ruveta tekemään nopeita laskutoimenpiteitä päässä, mutta niin tuota. Se on 250 grammaa maitosuklaa. Ei oo, se on 7 kiloa kesäkurpitsa. No, tää on nyt niinku. Toni sanoo kesäkurpitsa. Mitäs Tuomo? Kyllä mies sanoo kesäkurpitsa. Mä puntaroin ton maapähkinä voi ja maitosuklaan kanssa kyllä. Mä mietin ei kai maitosuklaata, mutta mietin myös maapähkinävoita. Mietipä tuota 7 kiloa. Mieti millainen määrä 7 kiloa. Se meni, on niin kuin järkyttävä määrä. Mietin, kun rupesin laskemaan heti, niin silloin se meni metriä. Älä! Mä uskon, tää on vittu, tää on niin kompa vittu. Sehän olisi kesäkurpitsa. Mä en painanut vielä sitä vastausta, että mä voin kyllä vaihtaa tässä. Niin. Meillä on vasta yksi vastaus. Pekka oli ainut hölmö, joka meni jo vastaamaan, eikä niinku tajunnut vähän niinku strategisesti kuunnella muiden laskutoimituksia ja tälleen. Tuo menee niin nössöksi tuo homma, kun ruvetaan sillä jätkät laskee sillä monta. Ei todellakaan laske. Samaa näkymät. Kalorilaskurin päällä sieltä on nopeasti kirjoittaa sieltä. Rupee vastaille siihen, näppäilet siellä jotain. Nyt alan mennä jo. En mä näppäile, kun mä mietin. Mä puntaroin nyt noitte 3 välillä vittu, että minkä mä valitsin. Minä ainakin painan nyt jo tuon minun 7 kiloa tonne. Ei vittu, mä en lähde siihen. Se meni oikein. Boom. Oikea vastaus on 250 grammaa Fazerin sinistä. Mä voin sanoa, että mä laskin nämä todella lähelle kaikkea. Eli tämä oli vähän kompura, että siinä ei hirveän suurta kaloriheittoa ollut. Eli tässä nähdään ihmiset ja seuraajat oikeasti se, että kuinka paljon oikeasti siinä paskaruuassa on sitä kaloria. Että jos sä syöt suklaata pienen määrän, niin sä voit syödä 7 kiloa kesäkurpitsaa. En painanut kesäkurpitsaa. No niin, Pekka oli ainut, joka sanoi väärin, mutta se oli aika hyvä veikkaus, tuo maapähkinävoi oli todella lähellä, että 250 grammaa maapähkinävoita olisi voittanut maitosuklaan. Niin, olisi siis maitosuklaassa on joku, siinä on joku, 100 grammassa on joku vähän alle 500, olisiko 490 kaloria 100 grammassa? Mä en tiedä noiden läskien ruokien kalorien määrä. Mie tiedän. No niin, ollaanko valmiita 3. kysymykseen? Kyllä, anna tulla vaan. Elikkä scoreboardissa Toni johtaa Tuomoa. Tässä käy ilmeisesti niin, että nopeudestakin ilmeisesti saa sitten pisteitä, eli se kuka vastaa nopeiten, niin siitä tulee vähän enemmän pisteitä. Ja tässä on sitten myöskin striikki, eli jos sä vastaat jonossa putkessa, niin saat enemmän pisteitä. Eli Toni johtaa tällä hetkellä. 3. kysymys. Kuinka paljon arviolta maailman historian lihavin ihminen painoi? 390 kilogrammaa, 500 kilogrammaa, 600 kilogrammaa vai 635? Mitä veikkaa? Paljon ihminen voi oikeasti painaa, jos ei niin kuin omistauduta ihan täysin? Kyllä se aika rajattomasti voi painaa, jos pumppu kestää. Niin, no, mutta missä vaiheessa se pumppi lyö poikki? No, kato. Kuka on geneettinen ihminen? Kuka lihottaa oikealla tavalla eniten? Miksikö tämä bukittaa mulla? Mä vastasin jo, mutta se vaan rullaa tässä. No se anna rullata. Se rullaa, se jää siihen. Mä johdan tätä peliä, Tuomo, et sinä. Se voi olla, että se päälle. Rullaa niin pitkään, kun on niitä kaikki vastaukset. Niin. Niin. Mutta niin sanotaan kyllä, ihminen voi varmaan painaa oikeasti ihan tajuuttoman paljon. Siis se on noista niin kuin itse ainakin luulisin, onko kaikki painanut jo? Ei ole yksi. En ole painanut. Mä en ole painanut, mutta no, mä uskon, että se nyt kokeillaan tuota. Oikea vastaus, ja tämä ei ole ihan täysin fakta, tämä oli arvio.
jostain melkein 100 vuoden takaa, 80 vuotta jotain, milloin se ihminen eli. Katsotaan tässä seuraavaksi, me nähdäänkin itse asiassa. Toi Jon Minhof oli 185 senttiä pitkä, 78 vuonna hän painoi arviolta 635 kiloa. Noudatettuaan 2 vuotta 1200 kalorin päivittäistä ruokavaliota hän painoi 216 kiloa, eli 2 vuodessa hän tiputti 400 kiloa. Eli se söi sen 250 grammaa Fatserin mainosulmaata päivässä. Kuollessaan hän painoi yli 362. Tämä johdatteli tämä edellinen kysymys tähän. Mitä te vastasitte? 635. No niin, mäkin. Pekka, sä oot ihan paskanassa pelissä. Ei ollut mitään tietoa. Mä sanoin, meikä tonne torkut kohta kuule. Ei ollut mitään tietoa niin kuin oikeasti kyllä tästä, mutta niin, tota, jotenkin niin kuin, semmoinen kutina oli, että ihminen voi kyllä oikeasti niin kuin, joku ääritapaus niin painaa yli 600 kiloa. Mm. Kuinka moni teistä on nähnyt? Niitä sairaaloisia, niitä, kun on niitä jenkkejä, niitä lihavia, siinä mikä se on se Dr. No vai mikä se on se? TLC:llä se. Niin, niin tota, siis eikö siinäkin ole ollut jotain 500 kiloa melkein? Joo, niin on. Mä yritin viikonloppuun tsiikaa sitä Brenda Fraserin uutta leffaa, sitä Whaleyä, mutta en mä vittu pystynyt. Sehän sai Oscareet se elokuva. En tiedä, mikä leffa on kyseessä. Mikä leffa, en mä kuullutkaan. Siis se on tää muumio, vanha muumionäyttelijä, tää Brenda Fraserin näyttelee sitä ihan saatanan lihavaa äijää, vittu se. Joku kirjoittelee tietokoneella ihmisten kanssa keskustelee ja vittu safkaa kanankoipia ja kaikkea. Vittu. Mä yritin tsiikaa sitä leffaa, mutta siinä leffassa ei ole vittu päätä eikä häntää. Vittu. Sitten se oli kehuttu niin ja sai Oscariin. Ja... Mutta ainahan ne kaikki tommoset pituu. Niin, no, niin saa aina semmoista. Ei sitä pysty niin. Jep. Niin semmoisia, mitä ei podarit tajua. Me ollaan liian tyhmiä niihin leffoihin vissiin. Oletteko kattonut semmoisen kuin Pumping Ironi? Joo, se on. All right. Sitten päästään seuraavaan. Kuinka paljon kaloreita 100 grammaa naisen emätin nestettä sisältää? Muistakaa, kaikessa on kaloreita. Mm-hmm. Eikä Toni sano, että keltainen vastaus on väärin. Oho! Mitäs Pekka sano? Kalat on 15 kaloria. Pekka on nyt... Pekka on hyvä. Eli... Tulee lopussa 16 strike, kaikki punaista, niin tota, saa... Se mulla on 100 vuotta. Mä esitän sitä tyhmää podaria tässä. Sitten päästäänkin sivistyksen pariin, nimittäin kerrotaan vähän sen faktaa. Monet ihmiset täydentävät ruokavalintoon probiooteilla, mutta tämän tyyppisiä hyviä bakteereja voi myös löytää ihmiskehosta, erityisesti naisten pillusta. Joten ensi kerralla, kun mahasi on sekaisin, miksi et lähtisi eväsretkelle rajan eteläpuolelle? Jotenkin tämä, niinku, tämä lauseiden muotoilu, tämä, kun ensi on niin olevina asiallinen kysymys, että naisen vagina syöminen, sitten on seuraavassa selitys, niin on naisen pillus. Voiko olla ketenkään muun tekemä kuin... Vasta viimeksi selitti, että 3 päivää, kun se on näitä kysymyksiä miettinyt, että mitenkä katsoit. Tämä on selvästi tehty oikeasti. On muuten vaivaa nähty. Hei, näettekö tuon kuvan? Ensinnäkin mun piti hakea se kuva Googlesta, siinä mun piti kropata se oikein kokoiseksi tuohon peliin. Niin huomioitteko te ollenkaan sitä kuvaa siinä? Kuka on niin siihen raadin? Mä reagoin. Kyllä, kyllä siihen kiinnitti jollain tavalla huomioon. Kuka siis ihmiset, jotka kuuntelee ja katsoo tätä podcastia, ne ei tiedä, mitä siellä kuvassa oli, koska mä joudun sen sensuroimaan tietyn syyden takia. Mutta hei, meillä on 5 kysymystä takana.
Ja nyt siirrytään terveydestä pois. Terveys ei selvästikään ole Pekan, Pekan alaa. Niin mennään tämmöisiin niin sekaviin kysymyksiin. Ihan random kysymyksiä. Ihan ties mistä tulee seuraavaksi. Oletko varma, Pekka, että menet näissä hommissa terveys edellä? En tämä visan jälkeen. No niin. Pekalla tulee tämän tietovisan jälkeen arkiseen ruokavalioon naisen pillun syöminen ja se parabolania, 7 kiloa kesäkurpitsaa. Se on nimittäin saman tien kuin lähetys loppuun. Niin se on puhelu Haaparantaa, että nyt tuli muuten pro-science. No niin, sitten. Mikä on kuvassa olevan hedelmän nimi? Tämä on vähän kompa. Tämä on vähän kompa, mutta sitten taas ei kuitenkaan. Mä annan tälle vihjeen. Mä oon keksinyt kaikki 3 väärää vastausta. Niin kuin ne nimet. Mä, niissä ei ole mitään faktaa. No, mä vaan pilvessä keksin jotain mukamas hedelmän nimiä. Vittu. Mitä mieltä Pekka? Miksi sä multa aina kysymyksiä? Sä oot ensimmäinen ruutu mun näytelläni sen takia. No, hunamajaa sä jo aina. Ei se kyllä leptoniikka, kun sä oot sen liptonista jostain. No niin. Se on niin kuin ainut, mitä me veikkasin, että se ei nyt voi olla kyseessä ehkä välttämättä. Tuossa on tuo keltainen väri tuossa marakujaan kohdalla. Itse... Jumalan kautta, se on tuo sitrusavaa. Ei ole totta! Sano yhden oikein. Se on se keltainen, niin en tule ikinä tähän podcastiin. Ihmiset, Pekala lukihäiry, älkää kiusatko sitä sitten sen kommenttikentässä. Ei, nyt lasit perään, välillä pois. No niin, nyt otettiin koodit käyttöön. Mutta hei, mulla on siis noita, eli oikea vastaus on maracujá. Me syödään, mulla on maracujá tuolla aina jääkaapissa. Mun täytyy tunnustaa se, että mistä minä tämän tiesin, niin oli siitä, kun puhuin Timon kanssa puhelimessa, ja muistan, että Timo sanoi, että niin hän aikoo tämmöisiä joskus ehkä kasvattaa. No niin, eli tämä on ihan selvä sisäpiiri. Mutta niin, Timo ei varmaan sitä itsekään muistanut, kun se luetteli vaan liudan hedelmiä, ja jotenkin tämä jäi, tuli vaan, kun kuulosti semmoiselta hedelmältä, että me ikinä kuullutkaan. Niin se jäi varmaan sen takia jotenkin mieleen. Tonilla on hyvä tilanne. Toni johtaa peliä 3690 pisteellä. Tuomo tulee tosi nopeasti perässä 2698 ja Pekka on vielä lähtöruudussa pyöreällä nollalla. Vielä tota nousta. Oi. Okay. Kato vaikka, jos sä kysyt seuraavan kysymyksen mielipiteen jolta muuta ensin. Niin... Joo, mä kysyn Tuomolta. Okei, mutta hei, maracujassa on runsaasti flavonoideja, A- ja C-vitamiinia, ja niistä voi olla tosi paljon apua ahdistukseen, yliaktiivisuuteen ja unihäiriöihin. Mä itse asiassa annan maracujaa mun linnulle aamupalaksi, niin sinne ottaa päikkärit sen jälkeen. Ne on hiljaa pari tuntia aina sen jälkeen, kun ne saa tuota hedelmää. Ja se on niiden lempihedelmä. Ne rakastaa sitä. Siinä on sellaisia pieniä siemeniä siellä sisään, mitä ne tykkää niin kuin jauhaa nimenomaan. Ja no tosi terveellisiä. Onkohan siinä jotain muutakin sitten, kun ne on hiljaa? Pari tuntia. Tarjoan, että sitten... Marakujaan ja jollakin niinku ruohopedillä vai? Tulee ärsyttäviä kavereita kylään, niin tuossa on tuossa pari marakujaa, syöttekö noita? Nukutte 2 tuntia. On linnut ja kaverit on yhtä aikaa hiljaa. Anna niille alakerran koirillekin. Mä yliannostan se vittu. Heitä ilon pussukan sinne alas. Mä saan injektoin suoraan suoneen vähän maracujaa sieltä saatana. Pysyy unessa saatana. Sekaa vähän insuliiniin. No niin.
Selvittekö te? Riittäväisenä seuraava kysymys. Seuraava. Mikä on tibialis anteriorin funktio? Tämä pitää olla tieteellinen vastaus. No, Tuomo, mitä veikkaat? Onko se nilkan adduktio? Olisiko se nilkan dorsaalifleksio, nilkan plantaarifleksio vai nilkan ekstensio? Vittu, mä näissä latinoituisi ihan paskailu aina. Näissä on aina semmosia, siis nämä on semmosia näissä latinankieliset, nämä justiinsa, kun näitä pitäisi muistuttaa aina mielessä, jos näitä ei ole niinku viimeisen päälle niinku opiskellut ja näitä ei käytä, niinku, tiedätkö, joka toinen päivä. No mä oon opiskellut nämä, niin mulla, niin. Niin, ei näitä käytä kuin vasta valmistuneet hierojat ja fysioterapit tulee koulusta. Ja lääkärit. Se liittää kaikesta, mutta sitten ne ei tiedäkään sitä, mikä se oikein se liasa. No. Kyllähän tämä niinku on, vaan niinku minä en ollut nyt taas ensimmäisenä vastaamassa. Mä vaan heitin jotain. Mä laitan tuohon voi vittu. Oikea vastaus on nilkan dorsaalifleksio. Nilkan plantaarifleksio taas toiseen suuntaan, eli se on pohkeinen tehtävä tavallaan niin sanotusti. Eikä... Meistä on niillä oikein? Ei. Ei mennä. Kenellä meni oikein? Jolla meni oikein? Ei, kenellä? Kaikki vastasi väärin. Joo. Siinä on varmaan syynä se, että se on ainoita lihaksia, mitä ei tule reenattu. Niin, toi oli, mä valitsin semmoisen lihaksen nimenomaan, mitä te ette treena, mutta se on kuitenkin pinnallinen. Mä tein joskus, kun Phil Heatin videossa, jossa sillä, se oli se laite, millä pystyy tekemään. Aa, menikö penikä tukkoon pahasti? No kun mulla on muutenkin siis hemmetin paha penikka tauti niin. Ollut. Nuorena jo ja muuta, niin sitten mä ajattelin, että no se varmaan tolla korja. Itse asiassa, kun niitä teki, niin sehän vaan parani. Oikeasti? Kun sinne sai sitä, joo. Siis kun se vahvistuu se. Ja se liikkui sitten, joo. Niin. Joo. Siitähän se johtuu penikkatauti, koska siis sitten se ylirasittuu tavallaan, se lihas ei ole niin kuin kykenevä siihen suoritus. Yleensähän se on sitten, kun se on liian heikko sitten vaikka esimerkiksi henkilön painoon nähden. Mä teen pakallisessa vaakapressissa, se aktivoittaa niinku pohkeita, se aktivoittaa tuo samaa. Mä vedän niin kunnon sellaisia venytyksiä siihen, että on loppunut saman tien, ei ole mitään penikkajuttuja enää ollut ollenkaan. Mä kärsin monta vuotta niistä. Joo, mulla oli tosi paha. Mulla oli kerran niin pahassa tilanteessa, että pelkästään seisominen sattuu. Niin se oli jo sitten sen, että okei, nyt on aika pitkälle mennyt, että mä en halua leikkauksia, niin sit piti. Mä menin semmoiselle manuaaliterapeutille, jota joku suositteli mulle ja sanoi, että tämä on tosi hyvä noiden penikkavaivojen hoidon kanssa. Ja se niinku pamautti sen auki. Miten se penikkavaiva on, niin se on, että se siitä luusta, lihaksesta on syntynyt semmoista kalvon rakennetta, hämähäkin seittii, ja se on mennyt niinku luuhun, ja se on alkaa niinku kalvoutua luuhun kiinni se lihas. Ja sitten se kalvo alkaa tulla enemmän, sitä alkaa kiristyä, että enää pystyy liikuttaa sitä sun nilkkaa sen takia, kun se kalvo tuo liimautuu tavallaan sen kiinni. Niin se hämähäkin se, että se kalvo pitää repästä auki tavallaan. Ja se niinku pamautti sen silleen pau, kehopainolla tuli se päälle ja rykäsi sen auki. Sattui ihan vitun paljon, mutta auttoi saman tien. Se oli ihan uskomatonta. Mä olin hölmö, kun mä en niitä intissä silloin leikkaattunut, kun mulla meni ne niin pahaan kuntoon, että mä en pystynyt kävelemään, en yhtään. Ne olisi silloin leikannut. Ne olisi leikannut silloin, mutta mä en antanut. Olisi pitänyt antaa, mulla olisi ehkä nyt pohket. Vittu Intissä oli ihan hirveä, mullahan... vitun marssi minä saatan. Mulla ei käynyt Intissä, mä olin silloin vielä kuitenkin aika kevyt rakenteena. Kun kiekkoa pelasin silloin, niin varmaan siinä kiekossakin sen verran, tiedättekö, rasittu, että sitten ei tullut niistä mitään vaivoja. Mutta ensimmäinen kisadietti silloin, kun Mustosen Buuki laittoi, niin alusta asti tunnin aamulenkin joka aamu. Niin se meni jossain vaiheessa niin kuin parin kolmen viikon jälkeen siihen, että me kävelin puolet sitä lenkistä aina takaperin. Mutta oli kävelylenkkejä kuitenkin. Ne oli kävelylenkkejä, reipasta kävelyä, tunti joka aamu, 5 kuukautta ennen kisoja alkoi. Se vittu ollut näkyy, kun Toni ja Savonlinnassa takaperin kävelyssä. No niin, kävelin siellä saakeli, jätkät ihmetteli, kun eli ohi aamulla vittu. Jossa nätkillä käveli, niin jätkä kävelee takaperin. Vittu tein, sanottiin, että tunnin lenkki, niin me en valittanut, se on tunnin lenkki. All right. Seuraava kysymys. Kuka Amerikan presidentistä jäi kiinni kylppyammeeseen liikalihavuutensa takia? Warren G. Harding, Herbert Hoover, Theodore Roosevelt vai William Taft?
Ensimmäinen kysymys kuuluu, miten moni näistä on Amerikan presidentti? Kaikki. Kaikki. No hyvä, sitten eihän voida vastata. Me nyt veikkaavat, kuka näistä kuulostaa lihavalta. Lähä kuvassa on siis kyseinen henkilö. Toivottavasti sitä suomalaiselta näyttelijältä. Veikkaan vaan niin kuin esimerkiksi Hoover saattaisi kuulostaa lihavalta, niin kuin imuri, niin se niin kuin imee ruokaa, niin se, sitten, se voi olla se. Ei, lihavin on se, kenen etunimi, ja siitä etunimessä on tehty jotain pilkkasanoja, ja sitä on pilkattu lapsena sen nimestä, ja sitten se on mennyt syömään lapsesta asti paskaa. Miten pitää miettiä sitä etunimeä? Will I am that? Niin. Tämä on aika mä teen tälleen, katsotaan mitä sieltä tulee. Se on ihan sama. Otan nyt joku. Ei tässä ole mitään järkeä. Oisit nyt vastannut Will I'm a fan. Se oli oikea vastaus. Pekka. Pekalla nyt. Näyttää tilanne huonolta. Peliliikettä. No niin Pekka, tämän sä osaat. Kuka voitti vuoden 1982 Mr. Olympia-kilpailun? No Pekka. Osaatko sen? Okei, okay, jos on Pekka. Samuhan siellä painostaa koko ajan. Toni, mitäpä luulet, Toni? Haluatko olla hiljaa, että auta muita? Sulla on hyvä johtoasema. Kaikki halusivat tosi paljon kuulla, mitä mieltä. Toni on fiksu. Toni tietää. Toni johtaa kilpailua. No en tiedä, kun me painoin vahingossa. Ei, me painoin vahingossa väärin. En itse asiassa painanut vahingossa, vaan muistelin, että Arnoldi olisi voittanut. Arnoldihan teki comebackin. Se ei tullut vielä. Se ei tullut. Mutta se ei ollut vielä tässä. Eli tämän on pakko olla Franco. Tosi hyvä. Franco oli 81. Ja sitten tuli Chris Dickerson. Ei, kun siinä se on ainut, joka on ollut välissä. Ja se on ollut kerran. Ja mun mielestä Heini oli 84 vai 85. Jompana kumpana silloin se tuli. Arnoldi teki comebackin silloin, sillä oli 5 vuotta välissä. Mm. Arnold tuli 83, 84 Heini. Arnold voitti minun mielestä, voittiko se 4 vai 5 putkeen. Sitten se tuli muutaman vuoden päästä takaisin ja otti kuuennen. 81 Franco Colombo ja 80 oli Arnold ja se teki Arnold teki comebackin 85. Ei kun Lee Heini tulee tuolla. Ei se ei voi nyt tulla. Heini on 84 takaisin 5. Hetkonen, ei kun comebacki oli sitten 80. Ei kun 80, niinkin. Siinä oli 5 vuotta. Kyllä. Niin oli, se oli 80 se comeback. Eikä 82. Kun minä muistelin, että tämä olisi ollut se comeback-vuosi, että tässä niin olisi haettu muistelin. Sitä. Eikö siellä oli Frank 79? Minä vuonna Mentzerkin saas viimeisimmän olympia. Sen jälkeen se lopetti. Sehän oli just noita vuosia. Oli. Ja Mentzer oli 8. Ei, 79 se oli ainakin. Siinä täytyy olla rehellisiä, että minulta kysyttäisiin niin kun oikeasti niin kun vuosilukuja, kuka voitti milloinkin, niin niissä me on tosi huono. Minä en oikeasti niin kun edes muista niitä, niin kuin tämäkin kertoo. Minä muistan, että monta kukakin on suurin piirtein voittanut ja monta putkeen, mutta sitten niin kun tämmöiset on niin kun tosi hankalia välillä, varsinkin kun mennään tuonne niin kun just tuonne 80-luvulle ja tuonne. Joo, kyllä tämä olisi ollut, siis tämä oli mullekin vaikea. Mä halusin haastavan, koska mä tiesin, että toi aikajakso on kaikessa sekavi, koska oli joka vuosi eri olympia. Ja sitten tuli ne dominointikaudet, oli Arnoldi, sitten tuli se sekalainen sekin, ja sitten tulikin Lee Heini. Niin tuli Heini, sitten tuli Yatesi. Jep. Niin, tämä oli hyvä kysymys siinä mielessä, että tämä oli eli kun kaikki about tietää nuo olympiat, mutta mikä vuosi kukakin, niin tämä oli hyvä. Joo, se oli kyllä hyvä kysymys. Olin kyllä aika varma niin kuin tuosta, no, että se olisi ollut se comeback-vuosi. Muistaakseni Arnold sanoikin vielä silloin jotakin, että, niin, että, niin kuin, että se nyt riittää, että meitä pidetään pelleinä ja sitten se lähti Hollywoodiin. Joo. Sitten seuraava kysymys. Mikä seuraavista eläimistä tappaa eniten ihmisiä vuodessa?
sahainen kyykäärme, skorpioni, suolaveden krokotiili vai virtahepo? Varma vastaus, liian helppo kysymys. Pekka, nyt toi on aika rohkea statementti sen suhteen, että sä oot vastannut jokaisen väärin. Mutta en tähän. Mä vastasin. Minullakin on aika... Olin varma, että en vastaa väärin, mutta kyllä vaan. Mäkin vastasin väärin. Elikkä kuulokaa, oikea vastaus. Tää on... Eli... Virtahepo tappaa noin 500 ihmistä vuodessa, krokotiili 1000, skorpioni 2500 ja sahainen kyykäärme jopa 138 000. Tuo on niin iso numero, että mä en edes tiedä, mikä se on suomen kielellä. Mutta ainakin tuommoista 6 numeroa niin tappaa. Eli tämä kyseinen käärme, joka näkyy tässä kuvassa, niin ilmeisesti Intiassa sekä Afrikassa päin on aika suuri ongelma. Vuodessa ton verran ihmisiä, niin se on kyllä valtava määrä. Jotenkin kun virtahepoa on aina niin kuin pietty semmoisen. Niin joo, niin se on aggressiivisin, mutta ne ihmiset ymmärtää, että meidän pysyy kaukana virtahepoissa, niitä ei niin paljon. Sen huomaa vähän helpommin. Niin nimenomaan joo, se ei yllätä. Vittu, se oikein mun kengässä, tiedätkö se virtahepo. Sitten, viimeinen kysymys. Kuinka pitkä on ihmisen verisuonien kokonaispituus kilometreissä? Eli tässä siinä on pieni raja, että täysin oikeaa vastausta ei tarvitse olla muutaman 10 000 kilometrin tarkkuudella pitäisi osata vastata. Eli jos me asetetaan jokainen ihmisen verisuoni, hiusverisuoni, valtimo, laskimo yhteen janaan, niin kuinka pitkä matka sitä syntyy? Ja se on aika mittava. Ja sitten tuosta. Joo. Voi sanoa, että lähti varmaan aika arvalla, mutta ei ollut ihan hirveän kaukana. Oikea vastaus on noin 100 000 kilometriä. Meillä on yksi oikea vastaus, joka oli erittäin lähellä. Ja kuka hän on? Ei ainakaan. Mä en näe itse tästä oikeastaan. Kuka vastasi viimeiseen tuon ennestään? Mulla oli 96 000 oli vastaus. Mulla... Ja, se oli Toni. Toni oli oikea vastaus. Toni sai sitten. Elikkä ensimmäisen testotonnin voittaja on Toni Kohonen. 4356 pisteellä. Hopeelle pääsi Tuomo 2698 pisteellä. Ja Pekka Laipeliäs lähtenyt käyntiin, Pekka jäi. Lupaan laittaa kaikki nämä hyvän tekeväisyyteen ja kohde ilmoitetaan myöhemmin. Kyllä. Tässä lukee just great taking. Mitä lukee? No. Just breathtaking. All Sprite. Se oli hyvä tietovisa. Ihmiset, jos tykkäsitte kyseisestä tietovisasta, kirjoittakaa kommenttikenttää lisää testotonnia, niin me tehdään seuraava tietovisa sitten uudestaan. Kiitoksia kaikille pelaajille. Onko Pekka nyt sen verran suuttunut, että lähteekö Pekka nyt nukkumaan? Kyllä mä lähden nukkumaan. Mä jään mietiskelemään seuraavan kertaan taktiikkaa, jos semmoista tulee. Niin sillä lailla, jos sä painat vaan sitä niin alasta, painat aina ekan vastauksen. Niin... Sieltä valittujen palojen niin tietosanakirjat hyllyttää. Valittujen palojen tietosanakirjat hyllystä nyt käyttöön ja kaikki läpi. Ja... Hei, mä voisin ottaa semmoisen pikku peliliikkeen, että mä voin aina ton nollan tähän, niin... Onhan sekin nyt oikeasti aika hyvä saavutus. Pekka vaan halusi, että teille muille tulee hyvä mieli, että saatte niin voittaa. Siis onhan se jo oikeasti niin kuin aika saavutus, 16 kysymystä ja kaikkiin nollat. Niin eikö se ole 10 kysymystä siellä 16? Saattaa jäädä nimi testotonni historiaa. Historiaan.
Tämä on porukin siis, korkein. Miksi tämä nyt niinku, ihan niinku kirjaimellisesti all or nothing? Joo. Kun tässä tulee oikein suosittu, niin Timolla on tuolla se huoneessa, niin siellä on sellainen taulu, missä on kyltit, että ketä on pelannut huonoiten. Mä voin kirjoittaa tohon näin, ja sitten testatoni scoreboardin. Sarjataulukko. Joo. Tähän mä oon tottunut aina polettaa maanraakkoja ja sieltä nousta. Kyllä. No, seuraavan kerrasta raju nousu vaan suoraan kärkkiin. Pekka Kotipohja, third step, nollasta mestariksi. Ai saa. Seuraava sarja. Kaikki se sinä keksit sen. Joo, tämä on työskennellyt kokonaisen viikon. Kaikki muut työt on jäänyt tekemättä. Muistutimo, että sä laitat tähän mainoskatkot tähän väliin, vittu. Että on vähän pidempi. Miten mulla toi se 10 000 tunnari pääsee? Joka kerran kysymysten jälkeen. Ja sitten se, haluatko miljonääriksi se pikku taustamusiikki siihen taustalle kello tikittää sen. Varma vastaus. Tuossa ensimmäisessä parabolan kysymyksessä, niin Pekkakin lauttanut kaverille, niin meikäläisen puhelin olisi ruvennut täällä toimia. Hei, tähän pitäisi ottaa semmoinen kilauta kaverille vaihtoehto. Okei, tota, voidaan ottaa ensi kerralla semmoinen, että sulla on minuutti aikaa kilauta kaverille. Soitella kaikki läpi sanottu. Kaikki satana se. Odaarit tuolta vittu läpi soitella. Se olisi muuten helppo ottaa 2 väärää vastausta pois. Mä voin laittaa WhatsAppissa nopeasti sitten aina. Joo, kyllä me lähdetään virittämään tästä pelistä ihan seuraava sitten. Kun joo, eli kehittyy joka kerran. Joo. Kyllä. Kysymykset ei varmasti kyllä paremmaksi tuosta enää muutu. Mä ylitin itteni noiden suhteen jo. Mun mielestä ne loppuunsa aika niin kuin, silleen, Timon mittakaavalla niin suhteellisen kesyjä kysymyksiä. Niin, kysymyksiä joo, oli, niin kuin, että niissä oli joku pieni rajoitin kuitenkin ollut päällä. Että. No tässä on se naturaali rajoitin, että jos tänne tulee joku naturaali nyt sitten. Oi vittu. Eikö tällä mukaan ole? Kaikkia me ollaan naturaaleja. Mm-hmm. Niin. Montako positiivista doping-testiä te olette oikeasti antaneet? Minä olen tästä porukasta ainut vittu. Ai positiivisen olet antanut? En ole. Toni tukee. Me on ollut 4:30 asti hereillä tässä. Ei mä nyt setkään oikein. Mutta... Ei mennyt se. Mäkin rupesin kuuntelemaan, että, niin tota, että mitä? Että... Oi luo. Tää on ihan hyvä. Kaikki on vähän väsyneet. Pelataan tosi myöhään illasta. Tää lähtee aina lapasista. Joo, ei ole testiä näkynyt. Ei ole tullut tehty joku koronatestiä. Sekin oli nyt kyllä negatiivinen, kun testasin tämän lenssu-aikana. Niin tuota, sulla on ollut aika pitkään tuo lenssu, eikö nyt ollut viikko jo? Viikon on ollut, aika monella on kestänyt 2 viikkoakin. Että ei mulla niinku semmoinen niin tukkonen olo kyllä enää ole, että tuo yskä on niinku ainut, joka hakkaa välillä. Nyt joo. Otti sitä resilaaria tuossa vähän reilummin, niin kyllä varmaan pikkasen niin tuota... Ja niin, sen takia me kaikki heikotettiin näille pissakakkakysymyksille, kun Pekka on ollut niin kuin toistakymmentä tuntia hereillä, Toni on ihan lääkehuuruissa sitten sen ysken lääkkeestä, ja minä ja Tuomo ollaan vaan muuten vaan vitun tyhmiä, tiedät sä. Niin, mutta tämähän olikin testo Tonni. Niin. Tässä normaali tilassa ei saa osallistua. Niin nimenomaan, kuka peruutti sen, että mä pääsin, kun mulla on flunssa. Ei, kun se on ainut oljenkoossa, että sun pitää olla se flunssa, että sä saat tulla tänne. Tämä pitäisi kisaa viikolla olla tässä silloin. se olisi muuten rajuun syksyllä just joku semmoinen, tiedätkö, niin kun te rupeaisi olemaan, ajetaan roppaa vielä, että on ihan tyhjä ja posket lommulla ja
Mitä? Sitten se voi olla hyvä ja huono juttu. Siinä voi olla se, että sä oot ihan vitun ärtynyt, se on vituttaa, ja sit sä vaan kiukuttelet, mut sit taas meillä on aika hauskaa ja repeiltiin, että se voi olla semmoinen, että sä unohdat se kisan ja rentoudut, ja tiedätkö, se voi viedä sun kunnon kuivemmaksikin loppupeleissä. Et... Ne on kuivatteluvisaat sitten, niin kuin, joo, mä olen käyttänyt, että on niin justiinsa kisaa edeltävänä iltana helvetin hyvää pellaa. Niin kuivat kysymykset, että nämä kysymykset menee lopukin. Iltanahan nyt on mitään hätää, silloinhan fiilis oikein katoassa, kun saa pikkasen tankkailee siinä, ja siinähän oikein seesteiset meiningin, mutta niin sitten jos joku sattuu olemaan joku tyhjentelyvaihe, että on vaikka tapana tyhjentää tai jotain tämmöistä, niin silloinhan tämä on ihan parasta. Hei, ennen kuin Pekka lähtee... Mitä te tykkäätte niin kuin kisaviikosta? Mun mielestä mä rakastan kisapreppiä aina. Se preppaminen on kivaa, mutta se kisaviikko, se on ihan sit maanantaista asti ihan, mä en vittu jaksa sitä vedenjuontia, sitä, varsinkin kun mä oon joutunut tyhjentää sitä kroppaa, että pääsee niin kuin vedättä, niin mä oon aina vihannut. Sitten se reissaaminen, ne värit ja se niin kuin stressi, aikatauluttelu. Mä en ikinä tykännyt niistä kisaviikoista. Mulle se on tässä kisaviikko itselle semmoinen, niin kuin, mä tykkään siitä. Jotenkin se tulee se, kun se koko Savotta on niin kuin, käytännössä tehty ja sä pääset sinne reissuun. Varsinkin nuo ulkomaan matkat, kun ulkomailla on ne kisat. Niin se on jotenkin itselle semmoinen, että se on sikaa mukava lähteä. Ja sitten se tulee se kisavärin tuoksu sieltä. No se tulee yleensä vasta nyt, jos on käynyt suihkurusketuksessa siellä ottaa sen. Niin sehän tulee vasta siinä sitten kisaa aamuna, mutta kuitenkin niin mä tykkään. Se on ihan sikaamukaus, tosi rento fiilis. Ja... Se on semmoinen niin kuin itsellä ainakin, ja mitä on huomannut, että jos se homma lähtee menemään sillä tavalla, että et niin kuin, tiedätkö, stressaa siitä aikataulusta sille, että hei, nyt pitää olla, ja nyt piti unohtua, nyt piti olla se, tai muuten menee puihin, tai niin kuin, tiedätkö, tämmöinen, että siellä rupeat oikein laskemaan sitä jotakin vedenjuontia, että nyt on mennyt se 0,5 litraa 2 tunnissa, että nyt on sopiva tahti. Että jos siellä niin osaat päästä siitä irti, että tavallaan, että sit otan niin liian vakavasti, vaikka teet ne asiat niin kuin kuuluu, mutta et muodosta siitä itselle semmoista stressiä, että se on se saakelin vihko käissä, että no nyt kello lyö 2, nyt pitää tasasyö minuutille ja tälleen, niin se on se, joka tekee siitä stressaavaa, mutta siitä kun osaa kokemuksen myötä päästää irti, niin se on aika lunkkiakin homma, että ei semmoiset tavallaan, eihän nyt ole semmoisia niin kuin oikeasti minuutin tarkkoja asioita, mitkä niin kuin oikeasti vaikuttaa. Jep. Yhtään mihinkään, että ne on vaan keksitty ne aikataulut, ne tulee suurin piirtein siihen aikaan tehtyyn ne jutut. Kyllä. Et sen kun osaa ajatella silleen, niin siitä tulee aika paljon mukavampaa sitä kisaviikon toteuttamisesta. Joo. Mites Tuomo, sulle yhdet kisat oli, miten sä tykkäsit kisaviikosta? Kyllä mä tykkäsin siitä. Mulla oli vähän samaa, että kyllä mä niinku odotin, että kaikki on niinku done, että kun... on ne kisat siinä lähellä ja kaikkea. Kyllä mä tykkäsin. Joo. Mutta on siinä ollut sitten semmoisia, muistaa, niin joku 2017 Arnoldin lähtö esimerkiksi, niin kyllä siinä sitten, kun oli jossain Jyrysalilla, niin kuin tiedätkö, tiistai vai keskiviikko yönä kello niin kuin 4:30 tekemässä tyhjennysreeniä niin kuin viimeistä, että reissuun lähtö, silloin, niin kyllä silloin oli niin kuin aika niin kuin takki tyhjä ja semmoinen, niin kuin, että meinasi unohella jo asioitakin siinä lähtiessä. Ja ei niin kuin tuntu, että vittu, että onko se niin kuin mitään järkeä ja sun muuta. Se ei ollut semmoinen ihan niin kuin helppo lähtö siinä vaiheessa, mutta sitten kuitenkin on sitten, niin kuin osa on mennyt taas sitten paljon iisimminkin, että esimerkiksi niin kuin Göteborgiin, kun meni, niin ei ollut kuin 39 kuumetta laivalla, niin ei yhtään ollut. PM-meno niin oli tosi mukava ja rentouttava. Siis kaikista stressaavihan noissa ulkomaankisoissa etenkin. Siitä niin kuin SKL:lle taas kerran. Miten saa ne tremboloneet sitten matkalaukus sinne? Nimenomaan se just. Mutta stressaavin se tekijä on aina se kisapäivä, että miten siellä ne järjestetään sillä lavaan takana, ja pääsääntöisestihän ne on ollut ihan täyttä paskaa monesti, paitsi nyt sitten nämä 2 edellistä kisaa, niin ne oli se Unkari ja Tanska, niin ne oli ihan jäätävän hyvin järjestettyjä, että siellä ei tarvinnut ressata sitä aikataulusta, vaan siellä tultiin sulle sanomaan,
että mihinkä kello aikaa, ja he tulluvat kyllä huutelemaan sinne ja ehtii kaikki kisaajat. Mutta sitten on, niin kuin, en muista Tonilla sillä Arnoldissa, niin eikö, varmasti oli sielläkin semmoista ihan sekaametelisempaa. Se, no kun eihän, Espanjassa nyt oli niin kuin Arnoldissa se, että kun niin tuota, ylipäätään niin ei, ollut, ei anneta minkäännäköistä aikataulua. Niin, edes, että missä vaiheessa menee, että annetaan vaan suurin piirtein järjestys, ei kerrota edes mihin aikaan sun pitää olla kisaa paikalla ylipäätään. Että minä muistan, kun Jurvasu Antti silloin laskeskeli tuomarina suurin piirtein, kuinka pitkään menee missäkin sarjassa, että monelta meidän pitää siellä olla. Se, no Antti sen kyllä aika hyvin kyllä laskeskelikin, että ei olisi kyllä itselläni onnistunut, mutta ei siinä ollut niin kuin mitään hajua. Siellä otettiin väliin sortsia ja väliin mitäkin sarjaa, niin siellä piti vaan olla niin kuin koko ajan oikeastaan valmiina. Niin se oli semmoista stressaavaa niin kuin loppuunsa, mutta se pitäisi muistaa, että se on melkein kaikille samaa kyllä, että ellei sitten, no tietysti joku Espanjan kisa, niin kyllähän sitä tulee mieleen, että ne espanjalaiset varmaan se aikataulun tietää sillä, kun ei ole vinnan kukka puhu edes suurin piirtein englantia. Että. Niin, no toi oli vähän mulla just kautta, kun mä menin ekoihin kisoihin, Saarinen klassikkiin. Siis se oli ihan ylibuukattu kisa. Niitä oli kuin 1500 kisaajaa siellä. Siis se oli ihan niin kuin järkyttävää. Mun sarjassa oli 124 tyyppiä. Sarjassa, mun kategoriassa oli 124 kisaajaa. Niin se määrä, se jengi oli ihan järkyttävä sen backerissa. Siis se oli semmoista, jossa niin kuin vittu, jossain niin kuin konsertissa, missä ihmiset yli tönii sua, tiedätkö? Kaikki on vielä alasti siellä, se on vähän outo. Naiset miehet vähän töniä, kaikki on sillä, no niin, mutta ei siinä mitään. Mutta auta armias, kun ne kailottaa siellä hirveästi niin kuin portugaliksi. Mä oon silleen, mä en ymmärrä sanaakaan. Mutta se oli siistiä, koska se ei ollut hirveä sirkus. Sitten mä menin sinne järjestäjälle sanoin, että hei, että tota, mä en ymmärrä sanaakaan portugalia, että mä oon ulkomaalainen. Että mä oon Suomesta. Se, wow, mä järjestän sulle ihmisen tää. Sitten mulla on oma palvelija, joka aina kertoo mulle, milloin mun pitää. Ei mitään hätää, me vaan pumppailen vaan, ei mitään. Niin kun, että se piti mut aikataulussa sitten. Ja se oli siisti juttu, että ne kohteli mua tosi hyvin. Ja tälle. Mutta sitten kun mä menin Nationalseihin, Brasilian mestaruuskisoihin, niin siellä ei ollut, kun tiedätkö, kun 20 ihmistä mun sarjassa tai 15 tai jotain, niin sehän oli niinku vittu, siellä oli tilaa siellä backerillä ja ei ollut mitään härdeliä aikataulussa kaikki, että tota, se oli ihan eri fiilis. Se huomasi silloin, kun meni Romaniaan ensimmäiseen ammattilaiskisaan, niin siellä oli kyllä aika easy, kun tultiin nimeltä kyselemään ja hakemaan. Joo. Että niin, tota, siellä huuettiin niin kuin nimeltä sitten ja niin kuin kerrottiin jo puoli tuntia ennen, että silloin mennään ja tolle, niin siellä oli niin kuin tosi easy. Ja oli tietysti helppo katsoa vierestä, ties kyllä ketkä on omassa sarjassa katsovat, että milloin rupeaa rölli valmistautumaan, niin sitten jotenkin sitä pitää itsekin pikkasen pientä pumppia päälle. No. Ja sitten tietysti Paulihan siinä nyt vielä varmisteli oikein kunnolla, sitten kävi kyselemässä, että oli kyllä niin kuin silleen tosi easy mennä. Kyllä. Joo. Huoltajan rooli on siinä mielin, ei sinä oikein muuten sinä huoltajalla, mutta jos se pääsee sinne päkkärin, niin se hoitaa ne juoksevat asiat niin sanotusti, eli ottaa sen aikataulu haltuunsa ja mun mielestä se on niin kuin iso tuolla tekijä. Oikeastaan voisi sanoa, että niin kuin vähemmän tarvii niin kuin tuolla ammattilaiskisoissa, niin siellä ei välttämättä tarvii oikeasti edes omaa huoltajaa. Siellä on niin kuin se homma on tehty ihan eri tavalla, jossakin Romaniassa esimerkiksi, niin siellä kun mennään sinne pumppipaikkaan, niin siellä on niin tota öljyporukka, ne laittaa sulle, niin kuin jos tarvii laittaa öljyä yhtään mihinkään, ne katsoo sen homman läpi, sitten sinne siihen tuodaan tarjottimella vesilaseja sinne. Ja, niin tota, siis, mä olin kanssa Marjen huoltajana sen Romania Prossa. En mä tehnyt siellä mitään. Mä hieroin sitä ja venytin sen autosta venyttelemään ja verenkiertoon. Ei mitään muuta. Muuten siellä oli vaan kaikki tapahtui niin kuin, että mä olin ihan silleen, että no vittuuks mä tässä mitään teen, tiedätkö? Mä voin vahtia sun puhelinta lompakkoon, kun sä oot ton lavalla. Niin kuin, että no se on suurin piirtein sen verran, sinä tarvii tehdä. Yeah. Kyllä. Mut hei, kiitoksia tästä. Ensi kerralla parempaa. Kiitos. Eetään pilliksiä. Jeppistä, hei kiitoksia ja nähdään ensi jakson parissa. Tsekatkaa description boxi. Tervetuloa Kyykyn oppitunnille, varmaan koko koulun tärkein oppitunti. Latissimus dorsin funktio kuitenkin jatkuu edelleen näin paljon. Eli tämä puuttuva liikerata sun kannattaa huomioida aina jokaisessa treenissä. Heti kun sä saat sen supistukseen, pääset kädet irti,
Pidä itse sitä staattista pitoa ja kontrolloi se negatiivinen. Kun olet saanut sarjan suoritettua, mun erittäin hyvä salainen kikka, miten sä saat sun lähentäjät kehittymään, jos sulla sattuu olemaan vaikka kitukasvuiset lähentäjät, niin nouse heti tästä lähentäjäkoneesta ylös, käänny vaikka se lähentäjäkoneen taakse, ota erittäin leveä asento. Lähdet suorittamaan niin sanottua spagaattia tai splittiä. Niin ajattele kyynärpää kohti kylkeä, niin tällöin latissimus dorsi aktivoituu.